Tila on tuolla ton tietokonepisteen yllä ja en tiedä, näyttää aika paksulle seinälle, mutta sitä, että tuolta ilmeisesti voisi päästä. En ole ihan varma, että kuinka paljon tuossa on tilaa tuossa tietokonepisteen oikealla puolella, että mahtuisiko siihen suoraan, mutta ehkä niin kuin nyt sijoituksellisesti laittaisin sen tuonne oikeaan yläkulmaan. En tiedä, joutuuko pikkasen tietokonepöytää vähän muokkaamaan, mutta myöskin tässäkin kohteessa on taas tuo, eli on mahdollista taas tuo oven päällä oleva pikkuikkuna poistaa. Ja nyt kun nähdään enemmän kuvia täällä sohvan päällähän löytyy paikka. Jompaan kumpaan seinustaan se käy. Tämäkin on Seija 13 paikka. Ja Seija naurattaa montaa nyt sitten, että onko se nyt joku kuka Seija ja mikä Seija. Mutta Seija on japania, tarkoittaa siis hiljaisuutta. Hiljaisuuden tuulta mun muistaakseni. S-C-I-Y-A. Ei Seija suomalaista. Ei laita Seijaa tänne. Ja varmaan yleisimmät asennuskohteet tai asennuspaikat suomalaisissa taloissa on heti sisäänkäynnin eteen. Eli mennään sen tuulikaapin läpi. Ja siinä tuulikaapissa on useimmiten sitten vielä toi sähköpääkeskus. Niin saadaan sitten siitä otettua se syöttökin sinne ulkoyksikön turvakytkimelle. Eli kaikki menee sitten sinne samaan pakettiin. Siinä tulee muutama mutka ja se on hieman semmoinen ammattimiestä vaativa asennuspaikka, mutta se on hirvittävän yleinen, varsinkin rivitalokämpissä. Ja omakotitaloasennuksissa niin tietysti ihan mitä se asiakas haluaa. Useimmiten keskeisimmälle paikalle, missä se lämpö leviää parhaiten tai jäähdytyskäytössä, mistä se eniten pystyy sitä lämpöä imemään sen sisäyksikölle. Mutta kaikki riippuu, taloja on niin monta erilaista kuin vaan voi olla ja asennuspaikkoja ja tyylejä ja on myös ihan yhtä monta.